ajattelin ottaa sitten vähän oikeastaan tähän Tainan jatkoksi, niin tämän vähän käytännöllisemmän lähtökohdan siitä, mitä elyissä oikeasti on tapahtunut. Ja tässä jo ministerinkin puheessa tuli esille sitä, että mikä tämä YTAn kokonaistavoitteet oli uudistaa tätä kokonaisuutta ja tehtävänä tämmöinen asiakaslähtöisesti hallinnon rajat ylittää, löytää keinoja, priorisoida ja uudistaa valtionhallinnon toimintoja. Ja minusta meillä elyissä oli loistava tilaisuus. Elyt on nimenomaan yksi meidän toimintafilosofia on se, että me olemme asiakkaita varten ja se, että me olemme tämmöinen laaja hallinnon alojen rajat ylittävä organisaatio, niin tämä sopi meille loistavasti. Tässä on myös monen kertaan tullut esille näitä lukuja siitä, että kuinka tämä todella otettiin hyvin vastaan elyissä tämä YTA-harjoitus ja näitä henkilökohtaisen palautekanavan kautta tuli todella yli 800 kehittämisehdotusta ja sen lisäksi vielä tältä virastoista, ELY-keskuksista, TE-toimistoista yhteensä yli 400 ehdotusta. Näitä olemme toki hyödyntäneet ja siinä ehkä tuntui vähän semmoinen, että oli tämmöinen kehittämisen ähky suorastaan, mutta kaikki esitykset on käyty läpi ja niitä on voitu hyödyntää jatkossa. Ehkä tämä taloustilanne, nämä hallituksen säästöpäätökset jo silloin vuonna 2013, niin ovat sitten vauhdittaneet tätä ELY-keskusten kehittämistä ja niin kuin Taina jo kertoi, niin meille perustettiin tämmöinen iskukykyinen ELY-ohjelma ja tämän ohjelman hankkeet, niin ne nimenomaan perustuu näihin YTA-kehittämisajatuksiin ja sitä kautta meillä oli helppo löytää ja priorisoida nämä kuusi hanketta, joita sitten lähdettiin viemään eteenpäin. Niiden vaikutukset tähän tuottavuuteen ja taloudellisuuteen, 500 HTV:n säästöt jotka elyillä oli ja näiden osalta niin saatiin kehysriihessä 2013 keväällä vähän lisäaikaa, 2 vuotta lisäaikaa viedä nämä säästöt läpi. Ja siihen nimenomaan haluttiin tällä iskukykyinen ELY-keskushankkeella pureutua. Ja tässä kaikessa lyhykäisyydessään tämän iskukykyinen ELY-ohjelman kuusi hanketta ja niiden vaikutukset näihin HTV-säästöihin näkyy tuossa piirakassa vieressä. Eli siellä uudistetaan, yksinkertaistetaan ohjaus- ja suunnittelujärjestelmää, sähköistetään palveluja ja nimenomaan tämän palvelujen sähköistämisen osalta nämä tuottavuussäästöt ovat kaikkein suurimmat. ELY-keskusten ja TE-toimistojen yhteinen kehittämis- ja hallintoyksikkö perustetaan ja tämä niin kutsuttu KEHA-keskus, sen toiminta käynnistyy ensi vuoden alussa. Asiakaspalvelujen toimintamalleja parannetaan, on haettu erikoistumisia ja keskittämisiä ja myös sitä, millä tavalla maksupolitiikkaa tarkistamalla saadaan lisää tuottoja. Se, miten nämä tuottavuusvaikutukset sitten saadaan aikaan vuoteen 2013 verrattuna, niin ne tämän alkuperäisen suunnitelman mukaan ovat aika lailla tämmöisiä jälkipainotteisia, eli nämä suurimmat säästöt, jotka sitten tulee täältä niin maksuista kuin tästä digitalisoinnista, niin ne näkyvät sitten vasta täällä viimeisillä vuosilla tämän ohjelman mukaan.
Tämän jälkeen on sitten tullut lisää paineita, lisää säästötavoitteita ja tämän vuoden valtion budjetin sekä nämä säästöpäätökset että sitten tämän EU-rakennerahaston teknisen tuen vähennykset ovat sitten vieneet meidät YT-neuvotteluihin. Ja tässä yhteydessä niin olemme entisestään niin kuin korostaneet sitä, että nämä iskukykyisen ELY-ohjelman hankkeet, niin ne viedään tehokkaasti läpi ja katsotaan vielä, onko siellä vielä jotain parannettavaa ja jotain kehitettävää. Toimintaympäristö muuttuu, nämä elinkeinoelämän rakennemuutokset, digitalisaation mahdollisuudet ja asiakkaiden palveluodotukset myös kasvaa. Raha ei riitä nykyisten kaltaiseen toimintaan ja nykyisillä näillä ELY-keskusten tehtäville rakenteilla ja toimintatavoilla on vaikea jatkaa. Ei voi ajatella, että tehdään säästöjä ja vähennyksiä kurjistamalla, vaan pitää uudistaa ja uudistua. Ja tänä päivänä olemme jo virittelemässä uutta iskukyky 2 ohjelmaa ja tähän aika lailla tämmöisenä vielä otsikon omaisina näitä erilaisia hankekokonaisuuksia on kaavailtu ja myös näiden otsikon alla olevat ajatukset niin pohjautuu hyvin pitkälle näihin YTA-harjoituksiin, joita silloin vuonna 2012 käytiin. Siellä edelleen parannetaan tätä tai haetaan tuottavuutta ja tehokkuutta alueellisten toimintojen kokoamisella ja mahdollisesti valtakunnallistamisella. Strategisten tehtävien valossa tehtäviä säädösperkauksia, niitä käynnistetään tai on käynnistetty johtamisen ja johtamisjärjestelmien uudistamisella. Puhutaan tästä muutostuesta ja toisaalta myös siitä ELYn johtamisen ylijohtajan asemasta. Sähköisen hallinnon ja asioinnin hyödyntämisestä, resurssien viisaammasta ja joustavammasta käytöstä, se, että voidaan toimia yli vastuualueen rajojen ja yli aluerajojen joustavasti. Maksupolitiikasta haetaan edelleen tehokkuutta ja myös haetaan niitä lakkautettavia tehtäviä. Näitä lakkautettavia tehtäviä hän haettiin jo silloin YTA-prosessissa ja ehkä niiden osalta niin se saalis oli kaikkein heikoin ja se on osoittautunut kyllä, että on aina helppo ottaa uusia haasteita, uusia tehtäviä vastaan, mutta on todella vaikea luopua vanhasta ja siinä mielessä olemme ison haasteen edessä. Ja se, miltä sitten tulevaisuus näyttää, millainen on iskukykyinen ELY-keskus tulevaisuudessa, niin todetaan, että siellä toimintaprosessit on virtaviivaistettu, sähköisten välineiden mahdollisuudet on käytetty hyväksi. Tarvitaan nykyistä vähemmän väkeä, mutta tehtävät ovat nykyistä vaativampia. Ohjaus ja johtaminen on uusiutuneet uuden toimintamallin mukaisiksi ja rakenteet tukee tehokasta toimintamallia. Tässä meidän eväät ja ehkä nämä säästöpäätökset ja tämä taloudellinen tilanne on vielä osaltaan vauhdittaneet tätä meidän toimia näiden iskukykyisten hankkeiden edessä. Kiitoksia.